hyvää huomenta. Meillä alkaa nyt kisareissu. Me mennään Latvia. Liettua. Marjampole. Kisama. Se on oikein kovatasoiset voimamieskisat. Niin Suomesta on vielä menossa Sami Ahola sinne. Kello 2 suurin piirtein aloitettiin ajamista kohti Helsinkiä. Lentokenttä ja siellä sanot, silloin kun varatin ne liput, niin sanottiin, että joku ainakin 3 tuntia ennen lähtö pitäisi olla siellä lentoasemalla. Kuulemma saattoi olla jonot tosi pitkät. Mutta joo, mä söin nyt jo aamupalaa kerran 2.19 ja ei mitään. Mennään sitten Helsinkiin. Nyt ollaan lentokentällä. Ostin täältä kahvia. Tää niinku varmaan 1/3 tästä on kahvi. Sitten se on tähän asti vaahto. Niin aivan tyhjä. Maksoi 3,40 €. Ja maistui kans aika huonolta. Kallein ja huonoin kahvi ikinä. Piti olla cappuccino, mutta maistui vähän niinku latteelta mun mielestä. Ja semmoselta niinku muutama päivä seisonut ja nyt taas lämmitetty. No niin, me ollaan tultu tää lentokentällä jonkun aikaa ja vielä olisi muutama tunti. Itse en saa nukuttua, mutta kattokaa tätä. Niin noloa. Toiset ne voi nukkua miss vaan. Hyvä keli ainakin. Nyt olen hotellilla. Itse asiassa käytin syömässä jo ja ruoat olivat mun mielestä ihan viimeisen päällä. Käytin myös kaupassa ja nyt mä esittelen vähän huonetta. Tärkein, tuossa on miksu. Alasto, ihan niinku ilman vaatteita, tai yläosa on, mutta alaosa ei ole. Sen takia se peiton alla, niin tuossa on peili, niin sitä mä en voi kans kuvata, koska mä olen kans ihan alasti. Mutta muuten ihan hieno hotelli, huone. Tuosta ikkunasta näkee sit johonkin. Tässä on telkkari. Siellä on joku jääkaappi. Niin sit tässä on suihkuhuone. Mä pistin sinne kylmä. Tässä on peili kans. Niin. Kylmä vettä pistän tähän juoksemaan, niin mä menen kohta sinne ammeen, koska täällä on oikeesti tunne niinku 100 astetta olisi lämpö. Mutta joo, tosi hieno hotelli. No niin, miksi onko hyvä sänky? On. Joo, tässä on oikein hyvä ilmastointiikin, tulee ihan viileitä. Melkein voisi sanoa kylmä ilma. Että ulkona on varmaan 100 astetta lämpöä. Hei nyt mitään, mä käytin kaupassa, ostettiin vähän kaikille sitä ruokaa. Ostettiin itse asiassa, mä ostin olutta, niin odotas hetkinen.
tuli vähän huuru puhelimen kamera, mutta joo. Hieno pullo. Maksoi 2,20 €. Niin tässä on 5,1% yksilitrainen pullo. Että joo, maistan sitäkin. No itse asiassa maistellaan saman tien. Anna mulle se kirsikka. Ootas. Oliko se siiteri vai? Miksi sä ostit itsellä tommosen? Ota sä toi. Ja mä avaan se. Oho. Itse asiassa tää kaaliakin on aika hyvä. Mm-hmm. Oikein tosi hyvä. Tääkin oli. No miksi sä et yleensä kaljaa juo, mutta maista. No joo. No joo. Maistuu. Joo. Anteeksi, mulla on kamera vähän huulussa. Niin. Mutta joo, tosi hyvä. Illalla mennään syömään vielä. Sitten on pieni palaveri ja huomenna alkaa kisat. Mä lopetan tämän video tähän ja pistäkää kanavaa seurantaa, niin huomenna toivottavasti sit saatan myös kisapäivästä video. Se on moro.